Lähtöauto liikkeellä Suomen lämminveri Criterium 200 000 markan ykköspalkintoa lähtevät tavoittelemaan numerolla 1 Born Quick, 2 Off Bunter, 3 Dam, 5 Mitch Andy, 6 He-Man, 7 Briso Princess, 8 Headlight, 9 Sunshine Samantha, 10 Count of Songan, 11 Riding Syndicate, 12 Enoran Charlotta. Lähtö hyväksytään laukkanumerolle 2 Off Bunter, kärkeen kiihdyttää 1 Born Quick, ulkopuolella 5 Mitch Andy. Seuraavana toisella on 6 He-Man, ulkoa tulee 7 Briso Princess, sen perässä 12 Enoran Charlotta, joka nyt kolmanteen ulos, kun Dam menee sisälle, ollaan kaarteessa 1. Born Quick pitää kärkipaikkaa. Sen ulkopuolella puolittain on 5 Mitch Andy, johtavan takana 9 Sunshine Samantha. Sitten toisella 6 He-Man, perässään 12 Enoran Charlotta, sisällä kolmantena 3 Dam. Takasuoralla on 500 metriä täyttymässä ja Born Quick avaa puolikkaan 14.5. Takasuoran lopussa on puolitoista kierrosta matkaa maaliin ja 1 Born Quick, Tomi Hane ovat kärkipaikalla, ulkopuolellaan 5 Mitch Andy, Antti Teivainen, johtavan takana 9 Sunshine Samantha, Jorma Ruokonen, rinnallaan 6 He-Man, Ari Kela. Kolmannessa parissa 3 Dam, Tapio Perttunen, 12 Enoran Charlotta, Markku Nieminen. Neljännessä tulevat 10 Count of Songan, Ari Moilanen, 2 Off Bunter, Jorma Kontio. Seuraavana sisällä juoksee 11 Riding Syndicate, Heikki Korpi, sitten toisella 8 Headlight Kärkkäinen, 7 Briso Princess, Kari Rosimo. Etusuoralla on 1000 metriä täyttymässä, kun 1 Born Quick vetää, se avaa kierroksen 17.5. Johtavan ulkopuolella 5 toisessa parissa tulevat 9 Sunshine Samantha, 6 He-Man. Kolmannessa 3 Dam, 12 Enoran Charlotta ja neljännessä 10 Count of Songan, 2 Off Bunter, jonka takana 8 Headlight. Sisällä seuraavalla juoksee 11 Riding Syndicate ja joukona viimeisenä toisella 7 Briso Princess, kun mennään takasuoralle 1 Born Quick, Tomi Hane ovat kärjessä. Sen ulkopuolella on 5 Mitch Andy, Antti Teivainen, jonka takana tulee 6 He-Man, johtavan perässä on 9 Sunshine Samantha, sitten 3 Dam, 12 Enoran Charlotta, kun takasuoralla Born Quick, Mitch Andy ovat kärkiparina. Johtavan takana jatkaa Sunshine Samantha, sitten 6 He-Man, joka nyt yrittää kolmatta, sen perään 12 Enoran Charlotta. Seuraavana toisella 10 Count of Songan, kun loppukaarteessa Born Quick johtaa. Born Quick on kärjessä, sitten 5 Mitch Andy, ulkoa yrittää 12 Enoran Charlotta, sitten 9 Sunshine Samantha, 6 He-Man, 10 Count of Songan, seuraavina kun loppusella 1 Born Quick on karannut muilta. Born Quick, Tomi Hane ovat kärjessä, kun on 150 maaliin, Mitch Andy, Dam, Enoran Charlotta seuraavina. 1 Born Quick vailla uhkaa ja sitten Mitch Andy, Dam, Enoran Charlotta. Maalissa 1 Born Quick.